Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olemme saapuneet tänne Repovaaran vanhalle ylikäytävälle ja odotamme, että matkustajajuna PYO 269 lähtenyt eilen illalla Helsingistä. Helsinki on tuossa suunnassa. Ja menee Kolariin tuonne noin. Ja tuolla on ne kuuluisat kurvit, joista puhuin edellisellä videolla. Että juna ei kuule, kun se tulee pohjoisesta. Mutta näytän paremmin, kun PYO 269 on ohittanut meidät. Sieltä se saapuu. Uusissa väreissä on.